No niin, huomenta taas kaikki rakkaat, rakkaat asiakkaat ja tulevaisuuden asiakkaat, nuoret tai vanhat tai ihan kuka vaan. No niin, mennäänpä asiaan. Minä olen pukeutunut ihan kummallisesti, mutta silti asianmukaisesti ja asiallisesti. Nyt on esittelyssä C-Protectionin metsurin tai raivoojan tai ulkoilijan tai metsästäjän sadevarusteet. Itselläni on kokemusta tässä ja minulla on tämä C-Protectionin kieju vai keijukosarja, se kumminpäin sanoo aina tahtoisi I ja E mennä väärinpäin, keijusarja. Ja olen käyttänyt tätä silloin 2 vuotta sitten, kun olin Pielavedellä metsässä ja kovassa vesisatteessa ja koko päivän tein ja helehuin tällä ja en ollut sisäisesti märkä. Miettikää. Aivan huippu sadeasu, suojaasu, sekä housut että takki. Ja minulla on täällä housujen alla on tämä L-koko, eli kun mulla ei nyt ollut M-hyllyssä, M-kokoa hyllyssä. Minä olen tämmöinen niin kuin 171 senttiä pitkä, eli melkein 2-metrinen. Ja M-koko menisi minulle sitten niin kuin paremmin, hihat on pikkusen pitkät. Latataankin olla se oma malli M-koko, mutta tosiaan niin nyt on tilattu M-kokoa tuonne hyllyn, L-kokoa siitä löytyy. Eli mulla on ihan verkkarihousut täällä alla, niin tää on tosi tilava. Mulla mahtuisi vielä niin kuin M-kokoiseenkin niin ihan kunnolla vaatetta sinne alle. Ja nämä on 20 000 milliä se vesipisaraa kestää, eli semmoilla paineilla niin kuin pystyttäisiin pumppaamaan läpi vettä näistä. Eli puhutaan jo niin kuin huippulaadukkaasta. Koretekseissä alkaa olla 28 000, niin ollaan niin lähellä. Minä esimerkiksi kun vaellustakin ostin, sadetakin ostin vaeltelua varten, kun vaeltelee yökauvet, niin pitää sadetakin päälle, jos pihalle eksyy. Niin siinä oli 11 000 milliä se vesipilarin kestävyys. Ja se on jo tosi hyvä. Mutta nämä on erittäin hengittäviä ja huippulaadukkaita, eli ei puhuta nyt mistään rihveleistä. Vaikka niin kuin tämän takinkin ostaisi, niin tämmöistä takia melkein saa ehtiä sitten, että löytyy vaikka näistä urheilutarvike- tai metsästystarvikekaupoista välttämättä tähän hintaan silti, mitä tämä maksaa. Enpä väitä tietenkään mitään, mutta vähän kattelin tuossa, niin tiukalla on, ja puhumattakaan, että huomioon väreissä sitten. Niin metsästäjätkin ostaa sitten tätä. Tässä on erittäin hyvä pitkä kaulus ja täällä on vielä huppukin. Ja tämä on ihan niin kuin takkimainen, eli tämä ei ole mitenkään koetapa niin silleen niin kuin sateettakin tuntonen, vaan siis ihan takin, päällytakin tuntonen. Ja housutkin on niin, näissä on vetoketju tänne asti. Eli saa kenkineen päivineen jalakkaan. Ja jottei tämä näyttäisi niin kurjalle, niin mulla on taisteluvyö tässä nyt. Löytyy nämä kaikki C-Protectionin vyö. Pahkon laukut, nämä koukkulaukut löytyy meiltä. Koukkaimet, sakset, nämä on aivan huippulaadukkaita, parasta mitä melkein rahalla saapi. Ja eivät ole sitten halapoja, ettei tarvitse siitä niin kuin vartoilla. Tosi jojääkkä kestävät tukkisakset nämä on. Varmuudella, jos väännättä nuo, niin palauttakaa, jos saatte väännettyä normaalikäytössä. Takuutuotteita. Kiilataskut löytyy ja kiilat. Nämähän löytyy kaikki meiltä, kun etsittä vain sieltä metsurivarusteista. Ja housut sitten, niin nämäkin housut niin on hyvä matka alle 100 meillä. Ja minä kyllä luppaan, että näistä on niin paljon tullut kehua ja palautetta ja meillä on valtavia määriä myöty näitä. Ja kun omankin kohtainen kokemus on, niin nytpä puhutaan niin kuin varmuilla siis huippulaadusta ja ammattitason pro-vehkeistä. Ja sitten minulla on jalassa tuohivirstut. Nimittäin Oregonin metsurin turvasaapas löytyy hyllystä heti hyvin. Tämä on mulla itsellä käytössä. Tämä Oregon malli ja tosi hyvin pysyy kyllä päivän jalka kuivana. Ja sitten löytyy tämä meidän maahan tuoma nahka kopukka.
josta eilen tuli puhelu ja palaute, niin että oikein kirjosanoja sävyttämänä se asiakas niin kuin kehuu näitä kenkiä, niin se täytyy olla jo hyvää. Mun on pakko uskoa. Sano, että hänellä on ikänä ollut niin hyviä kenkiä ja hän pitää niitä koko ajan ja ei kastu jalaka. Tämä nahkakenkä. 159 euroa on tämä kenkä ja tuota, on helppo laittaa jalakaa ja ottaa pois. Tässä on niin kuin tämmöinen tarra avautuma ja lähtee noin sitten pois. Nämä Oregonit on pikkusen kalliimmat, että, mutta tätä kenkää, niin tuota, sanotaan näin, että eihän se tietenkään kaikillekään, mutta jos ei käy, niin tuota, en usko, että uskoisin, että melko suurelle osalle kyllä käy tämä kenkä. Mutta on ollut silläkin, että ei passannut vaan jalakkaan muuten, vaan silloin pitää joku muu, yhden palautuksen muistan semmoisen. Mutta tätä, mun mielestä tätä on arvosteltukin meidän tuotearvostelussa, niin tehän saatte kirjautuneet asiakkaat, niin käydä arvostelemassa nämä tuotteet, aina ostamana tuotteet, jos olette kirjautunut, eli niin meidän niin sanottu kanta-asiakas, jotka saattaa tietenkin bonuksia sitten kanssa ostoista. No, mulla on nyt ihan varmaan päänäys sinne kokonaan, mutta totta, ei se nyt niin haittaa, kyllä te tunnette minut jo naamasta. Huikeat muikeat jutut on tuota tarjolla ja on laatua. Silti puoli ilmaa saatua, niin kuin teidän näkökulmasta. Ei nämä mitenkään hirveän kallista. Tämä takki on jonkun verran toista sattaa. Ja nämä Oregonien kengät saattoi olla 189 tai jotain. Oli vaan mitään hyvänsä. Muistakaa se, että kun luotte tilin meille, helppo asiakastilin luominen, niin alatte saamaan bonuksia ostoista, näin plus jotakin tuotteita saatatte saada pikkusen halvemmalla, jonkun eulosen aina per tuote siellä vielä halvemmalla. Ja ne bonukset alkaa kertyä tietystä ostomäärästä, että ei ihan sataisen ostoksesta, mutta jostain sieltä muutamasta sataisesta sitten ja aina 3,5% saakka. Näin. Minulla on tämän semmoinen päivä, että minun pitää tuota huoltaa tyttären autoa tuossa, niin ajan tuonne huoltohalliin. Katellaan kohta pihassa ja katsotaan, onko mulla muuta. Mulla on muuta. Menenpä tänne heti nyt. Enpä menekään tänne heti, nyt palaan takaisin. Se vakuumisaattori, niin tilatkaa nyt viikonlopun aikana sitä vakuumikonetta, mihin pystyy lihat ja ruuat pakkaamaan, tyhjiö pakkaamaan. Siinä itse laitoksessa tulee mukana sitä vakuumia jonkun verran, mutta sitten me annetaan 2 5 metrin putkiloista niin kuin kaupan päälle vielä, että 159 euroon. Se on verkkokaupan etuisuudella se vakuumikone, että nyt niin kuin kannattaa sitä tilata ja sitten minä niiden ennakkotilausten perusteella tilaan nyt sitten tuota maahantuojalta maanantaina tai tirstaina, että ne tulisi ensi viikolla sitten toimitukseen nämä laitteet. Ne ihan vielä on meillä, että sen ennakkomäärän yrittäisi saa kasaan, koska meilläkään niitä ei sitten talviaikaa hirveänä mene niitä tuotteita, niin joku ylimääräinen otetaan toki hyllyyn, mutta tilausmäärän perusteella. Ja tähän kävisi esimerkiksi erittäin hienosti, niin nämä tekniset ja etniset C-protektionin paijat sitten tänne tuota alle esimerkiksi. Tässä on lyhyinen oranssi. Ja sama vastaava nämä niin keltapunainen. Ja tästä takista löytyy tästä sadetustakistakin, niin tuota löytyy sitten tämä keltapunainen versioväri. Tästä löytyy jopa musta löytys, mutta jostain syystä ei Rauno poika ole tuota laittanut sitä, kannattaisi laittaa se verkkokauppaan. Mutta ne on sitten tehastilaustuotteita, että muistakaa aina se, että jos siellä on saldo semmoinen, että tuote on tilattavissa, toimitusaika voi vaihdella, niin se voi olla muutaman päivän viiva, se voi olla 2-3 viikkoa semmoisessa tuotteessa, joissakin näissä metsurivarusteissa oikeastaan. Niissä ainakin tarkoittaa sitä, koska ne tulee Belgiasta, me tilataan ja siinä menee, kun me tilataan, niin menee noin viikko. Ja sitten ei me voida heti ruveta tilaamaan, kun teidän tilaus on tullut, jos meiltä yksi tuote vain puuttuu hyllystä. Yritetään kerätä vähän muitakin sitten siihen, niin sen takia voi olla, että me pari viikkoa katsellaan sitten, mitä muita tilauksia tulee siihen ja tilataan Belgiasta sitten. Täydennys. Sielläkin on 2000 euroa, on se nimittäin se rahtivapaa raja ja sitten maksaa meille 90 plus alvi. Muuten jos jää alle 2 tonnin tilaus, niin ei voi tilata yhtä saetakkia kerralla, sitten tulee siitä muistaakseni 50 kuluu sitten jopa.
niin kate menee sinne eikä piissakkaan. Ja monilla muillakin tavarantoimittajille on tullut aivan älyttömiä rahtikuluja, että on niin kuin semmoiseksi mennyt joissain, että maahantuojalta menee tavara suoraan, niin se saattaa olla, että se on monta kymppiä kalliimpi sieltä toimittaa se tavara suoraan, kuin että ne rahtivapaasti ne toimittaisi meille sen ja me lähetettäisiin teille sen, niin meidän rahtisopimuksella saattaa olla halvempi. Koska monilla maahantuojilla taas sitten meillä helposti täyttyy näillä, mistä tulee tätä isompaa tavaraa ja konetta, niin meillä helposti täyttyy ne rahtirajat siellä. Niin heiltä tulee joka tapauksessa rahtivapaasti tulisi meille se. Niin tuli yllätyksenä esimerkiksi tuossa yhdet koneet, kun paukutettiin, että me oltiin otettu 100 € vai 110 € rahtia, niin meille tuli laskuttiin 149 € maksu meille niin per koneen rahti sitten teille. Ja siellä oli useita semmoisia koneita lähetetty. Ne oli aiemmin mennyt suunnilleen semmoisella rahalla, niin naps vaan, eikä ottanut selitellä. Rahtihinnat on noussut aika monella. Alkaa olla niin kuin melko kovia, kohta oma auto lähtee jakelleen Suomeen noita. Ei nyt sentään vielä semmoista, mutta minusta tämä alkaa olla aika hurjaa. Niin kuin. Mutta ainahan voi sitten mennäänpä, ei puhuta siitä ennen. Mutta tähän saa lisää varusteena tähän vyöhön, niin tämmöistä settiä tietenkin sinne saa mittaa ja tietenkin sinne saa kiilaa pienempää ja vaikka ja mitä, että näitä Metsurin varusteita niin meillä löytyy tosi hyvästi ja kypärät ja radiokuulosuojaimet, kypärät missä se oli, viilakoneita, vehkeitä, muuten timanttihiomakone on tässä ja sitten noiden ketjujen terautuskoneita. Tässä on näitä koukkuloisia isoja tukkisaksiakin sieltä löytyy ja näin päin pois. Kylmäkahavasta 501 Ekko on tulossa, mutta mehän ollaan myyty tätä lämpökahavalla olevaa sahaa paljon halvemmalla kuin toiset myy kylmäkahavallista sahaa. Niin, tämä on jopa 200 € meillä edelleen halvempi, mitä joillain toisilla tuo 501 SXH. Ja siihen saa lisävarusteena vaikka minkäännäköistä laippaa ja ketjuloista sitten siitä samasta tuotekortista otettua. Siprotektioneita tietenkin löytyy laijasta laittaa, niin kuin harrastelijalta viimeisen päälle ammattilaiselle, niin näitä Metsurin varusteita, takkeja, käsineitä ja ynnä muita. Esimerkiksi käsinepuolessa on semmoinen, että löytyy ihan niin kuin tärinänvaimennuskäsineitä ja löytyy ihan tavallista niin kuin käsinettä ilman turvaa. Ja löytyy toisen käin viiltosuojakäsinettä ja sitten löytyy molempien räpylöjä. Ja tuossa oli hyvä juttu nytten, Hesarissa oli eilen, kun Itä-Suomen mökkikunnassa, niin eräs Saksassa asuva herra, se oli siinä lehdessä juttu, tai voi sanoa, kun se oli Hesarissa eilen se juttu, niin oli päättänyt mökkitontiltinsa, että hän kaattaa muutaman puun tuosta, mutta katsellaanpa vähän sen sahaa ensin ja tempassu käyntiin se saha, niin saman tien polveen veki, kun ei ollut turvahousuja siinä käynnistäessä. No se oli, herra oli Saksassa urologina sitten toimii, niin 50 km sitten Joensuuhun matkaa. Varmasti siellä päin asua tietää tämän jutun, niin ja sillä paikkakunnalla ei ollut lääkäriä eikä hoitajaa, kellä olisi ollut ompeluoikeudet. Savossahan on semmoinen systeemi, että oli pohjalaisukko joutunut menneen siellä vastaanotolle ja siinä oli tullut se virkailija sitten sanoa, että ottakee tuossa, niin siellä kohta hoitaja hakkoo ja lopuksi lääkäri tappoo teidät, niin semmoilla meiningillä melkein oli menty, mutta kumpaakaan siellä ei ollut kellään niitä ompeluoikeuksia. Niin se oli pyytänyt sitten tämä urologi, että saako hän itse ommella, oli saanut. Ja se oli, siinä oli kuvaan, kun se ompeli itse sen polovesa umpeen muutaman tikin siinä. Kohta tämmöisiä taitoja aletaan vaatimaan niin kuin kotimetsureilta, jos että hyvää saa aikana niin kuin laitan noita turvahousuja. Että siinä ei ollut se ura kestänyt 5 sekuntia, kun saha sai käyntiin, niin se polokasi polveen heti. Kaikkia voi sattua. Huolimattomuutta ja tietämättömyyttä ja vahinkoja. Niin kuin minun
jääkiekkokaveri yksi, niin tuota, silloin oli samanlainen, se oli polveen vetässyt. Samaan kohtaan siihen oli tempassut polveen yläpuolelle sahalla. Ja mä kysyin, että oliko sulla turvahousut jalassa, että oli. Tai oliko sulla turvahousut, kysyin. Niin sanoi, että oli, pannuhuoneessa. Niin nekään ei hirveästi auta mitään. Käydään vielä vähän pihakierros ja minä lähden sitten tuonne huoltohommiin ja sitten emänän kanssa johonkin lähden tuota lirkuttelemaan loppupäiväksi. Joo, ai, siinä on Hyundai. Uskomattoman hyvä auto, ai ja 2 litraa automaatti. Kun ne tykkää, no meidän lapsetkin, molemmat nuoremmat, niillä on kaikilla automaatti. On helppo hurrutella. Niin tuommoisen vaihtoisen peukkeetin pois tytölle. Ja tuo sitten tuota huntaisiin tilanne. Mutta loksetti on nyt kaikki laitettu, kaikki on täytetty niin sanotusti, että ei ainakaan voi siitä syyttää. Kaikki on täytetty ja laitettu, mitä tuota, mitä oikeastaan meiltä nyt vaatitaan tähän elämäntilanteeseen nähen. Niin valot on ja uusi etulasi on siellä, näettekö miten hienosti näkyy läpi. Suojattu venttiilipöydät ja se on ei muuta kuin käyntiin ja Scanian lavalle ja tuota, kunhan vastaisivat sieltä Vaasasta, niin nyt jäätyköhän ne, kun minä pistin sen vikalista ja tuota epäilykset, anteeksi sori, niin tuota kaikki, että mitä sinun vikaan. Ne nyt sitten on vastannut siellä, kahtukkaan hyvänen aikana näitä mun videoita, että ei tarvitse pelätä tuota. Ainakin Loksetilla lupasivat, että kyllä se kuntoon tulee, mutta voi olla, että eivät ole kerennyt vaan vastata ja nyt höpötetä mitään semmoista, mutta että pari päivää sitten laitoin jo tuon sähköpostin ja vikalistan, että mitä siihen pitäisi tuota tehdä, kun epäillä, että sitä puuttuu muutama sähköpalikka, joka säätää sitten tuota ajopumppuja ja sitten tuota noita muitakin pumppuja, että tuota, ne on ohitettu siellä ja tehty suora mekaaninen veto ja silloin pumput huuttaa hoosiannaa heti niin kuin, ennen kuin saa edes koneen käyntiin, niin tuota, ne vempaa. Ei auta, sen verran voisi sitä oireesta sanoa, että siihen ei auta, niin kuin, että vaikka tuon säätää pumput pois päältä, niin silti siellä jää joku pyörimään ja se ei taho jaksaa lähteä käyntiin. Sitä on dropattu sen verran pienemmän niitä pumppuja, että koneessahan käyntiin, mutta ei sillä niin kuin sitten pystyt tuota kuitenkaan. Mä oon ihan varma, että jos siellä niin kuin lätkäsis kuorman päälle ja sitten koetaisiin lähteä ajaa, niin siinä hyyttyy veot sitten. Eli se ei, ne pitää niin kuin niin pienelle sitten vispata, että saa sen koneen aina netisti käyntiin. No jotain tämmöistä turhaa spekuloja, että saa ammattilaiset sitten kuitenkin katsoa ja varmasti saavat kuntoon sen. Niin veisin sen Vaasaan ja sitten tuota alkaisin Paasaan. Eikä kun tuota jättäisin kanikan sinne sitten olemaan pihaa ja kun ne saa sitten tehtyä sen kussa ikkeä, missä ajassa liekkää ja niin tota hyppäsin junnaa sitten täältä taas toisipäin ja ajasin Vaassaan junalla ja tota ihan yksityisajon vaikka ja veisin tuon sitten Pielavetelle. Siinä niin iso kuormatila tuossa kuitenkin ja ulottuvuus, että kyllähän tuommoilla vehkeellä on sitten mukava, kun saa sen vaan tuota hällytystilaa ja kuntoa. Joo, näillä tänään ja ei muuta kuin tehkää hyviä kauppoja.